Missä se luvattu maa on? Se on siellä Egyptin ja Babylonian takana. Mutta nyt mennään ensiksi Helsinkiin. Salome on kumma nimi. Se on Raamatusta. Maria antoi sen mulle. Ai kuka Maria? Sun äiti? Ei, mutta mä asun sen kanssa. Maria Åkerblom. Et sä tiedä sitä? Kaikki tietää sen. Mistä se on kuuluisa? Se tekee ihmeitä. Puhuu enkenten kanssa. Mä oon ihan järkyttynyt nyt. Me ollaan Marian lapsia. Et sä näe, mitä täällä tapahtuu. Miksi sä puhut tommosia? Se on Herran enkeli. Sä oot mun lapsista mulle kaikkein rakkain. Mikä kammottava väkivallan vuo? Åkerblomia seuraakaan. Mä oon Jumalan asialla. Me ei saada puhua ulkopuolisille, se on sääntö. No eikä nyt yksi pieni tanssisyntiä. Sinä et minua petä. Etä. En koskaan.